Tervetuloa uuden videon pariin. Tässä on perjantai jo pitkällä, pitää katsoa kelloa. Sehän on jo niinku puoli kymmenen syyskuun, mikäs 6. päiväkö tänään on. Tultiin tänne tosiaan Düsseldorfiin, tuossa jo kaupungilla käytiin iltapala syömässä tai illallinen. No ei se mikään illallinen ollut, mutta ruokaa kuitenkin syötiin. Ja nyt ollaan Hotlas pistämässä maate ja aamulla pitäisi mennä tonne messuille sitten. Tää viikonloppu menee tää Düsseldorfissa. Mutta ei muuta kuin tervetuloa videon pariin. Jatketaan me aamulla, kun nukutaan tää matkaväsymys pois täällä Hotlassa. Huomenta, lauantai-aamu ja kirkon kellothan tuolla soi. Mutta me lähdetään tästä aamupalalle hyvin nukutun yön jälkeen. Niin kyllähän tässä on jo nälkä. Kello on 7, se on minuuttistauin. Vai mitä? Vähän eri tasoa kuin autolla. Tää on vähän eri taso aamiainen kuin autossa, mutta siellähän saa itse siihen vaikuttaa. Lähdettiin valumaan pikkuhiljaa tonne messuille päin. Tästä on 5 kilometriä, niin mennään tähän, vähän kävellään tässä ja mennään sitten tuolla ratikalla tosta noin siihen viereen. 340 on lippu. Joo, siellähän on tuttuja, kun Tanja kävelee. Mutta mennään tonne ratikalle päin tästä näin. Oli hyvä aamupala kyllä. Suosittelen. Paljon on porukkaa. Just minuutti 2 niin aukeaa. Patteriratkaisuja kyllä jokaisessa autossa on niin kovat patterit nykyään, että selvii muutaman kuukauden. 300 tonnia. Aika hieno vai? Siis kätsykin. Kato miten tossa on noi sängyt tolleen. Tällaista camperlifea. Diskovalot katossa ja tässä on ainakin luukkuja mistä valitaan. TV, kaasu, vesi. 2 vesitankkia, mitä helvettiä. Se on vähän ikävä. Joo, Tanja meinasi, että tähän pitäisi vaihtaa, mutta ei. Tää on kiva. Sänky nousee. On kyllä näitä pakuja kyllä vaikka minkä näköisiä. Tässä nyt jäi pakumaailma taakse vähäksi aikaa. Katsotaan Karthaakoja. Wow. Joo, on nää hulppeita. Tuollaista kahvikupin erikseen sen valmiiksi. Otas viinilasit sieltä, otetaan vähän viiniä. Tässä nyt täälläkin on pari telkkua. Wow, tämähän on samankokoinen jääkaappi melkein kuin meillä on himassa. Aivan sairaan kokoinen talli. Tämä on samankokoinen talli. Joo, Tanja sanoi, että toi mukaan ostetaan, mutta ei me nyt ehkä. Ai niin, kuivamaa. Kyllä on kaikille kaikkea. Frankie Platine. Aika korkea. Kuka siellä pyllistä? Empire Lineri, 1 000 000. Mitä? Niin, tälleen se olisi hyvä. Die machen jetzt früher Pläne zu verrollen, sondern die haben halt Gummi. Da habe ich eine neue drin.
Tällaisella ei sitten Suomessa teekään mitään. Tollanenhan tarvitaan nyt sitten telttasaunan kaveriksi ehdottomasti. Tällainen on pakko ostaa. Niin. Kiva tollanen autopesuämpäri. Täällä on kyllä niinku tarvikkeitakin, jos valitatte, että Suomessa ei ole messuilla tarvikkeita myynnissä, niin täällä on enemmän tarvikkeita myynnissä koko Suomen messu. Tässä olisi tällainen automaatti, mistä voisi ostaa ihan kaikkea pikku tarviketta. Kaikkea ne keksi. Varmaan johonkin leirintäalueelle. Hyvä. Unelmia, unelmia. Siinä olisi toinen tollanen. Porsche menee tonne alle. Aika hieno. Ja siinä olisi kunnon telttamalli. Kaikkea löytyy. Kaikkea löytyy. Das on genial. On aikaista korkea. Aika hyvät tollaset pysyy magneetilla kyllä. Lasit kaikki. Ei lähde pikkutöyssyissä menee. Toi olisi. Siitä uudet lasit sitten. Niin täällä on kyllä tätä. Tällaiset champagnea. Camping is my life. Niille. Kivasti tuo Mazda avoautokin menee tänne. Unelmia, unelmia, unelmia. Joo, onpa Concordejakin. En ole ikinä nähnyt näin paljon Concordeja samassa tilassa. Tämä nyt ei olisi meikäläisten käytöllä, vaikka eipä ole kyllä rahaa tuollaisia ostaakaan, mutta en tiedä kuinka käteviä nämä sitten olisi. Mutta onhan ne hienoja. Joo, on. On kyllä laatupeliä. Huokuu. On tekniikkaa, on Flyeri 880. On tässäkin kyllä hyvät takatilat. Jaha, tulee laatikkoon. On kyllä hieno ohjaama. Tää on niinku integroidut noin. Niin. On tää kyllä hieno. Ei pääse siitä mihinkään. On. Joo, nyt ollaan 90 Purstnerissa. Tännehän voisi vaikka muuttaa. Tää on 9 metriä pitkä. Hyvät tilat. Näitä täällä on paljon, missä on tää katto, nostokatto. Nää on Saksassa suosittuja, Suomessa ei. Tääkin olisi ihan
Oi, sui! Soiva peli. Tässä mahtuu hyvin seisomaan. Nyt löytyi se auto, messujen paras auto. Leica Creos H5109. Täällä on oikein viinikellari ja kaikki. Tuolla oli sisällä niin paljon porukkaa, että käytiin sitä katsoa. Tässä olisi tämä MLT 570 uusi. Mutta joo, tässäkin on hinnat noussut sen verran, että ei oksat pois. Joo, tää on kyllä aika sama kuin se meidän MLT. Tässä on tää Deftless uusi, kohtuu sama kuin tuo meidän Hymeri neliveto Manin alustalle. No mennään nyt kattoo tää 4x4 Manin Deftless. Onko samanlainen kuin Hymeri? Tämähän tuntuu vähän, onko tää matalampikin ahtaampi? Koska mullahan on pää katossa. Eikö oo? No melkein, siinä on semmonen hiki. Tää on matalampi kyllä. Vessa. No se on kyllä samankokoinen kuin meillä. Paljon matalampi kuin Hymeri. Onko tää jotakin pienempikin? Idea. Eihän oo. Eikö se oo? Ei, tämähän kääntyy tää. Mitäs? Nicht Offroad unterwegs. Joo, en kyllä vaihtaisi MLT:tä tähän. Sisätilat on paljon huonommat. Joo, ei tarvi vaihtaa kyllä tohon ainakaan. Vaikka on neliveto, mutta on paljon matalampi, pienempi kuin toi MLT, vaikka pitäisi olla suunnilleen, mitat on suunnilleen samat. Jaha, löytyy jo toinen, minkä auton voisi ostaa. Tää on Kabe, ruotsalainen Kabe. On tilaa, perkele, tää on iso. Täällä on tällaiset seinätiskitkin oikein, sori. On hieno. Joo, tää taisi olla 550 000, mutta onhan tää tietenkin vähän erilainen kuin aikaisemmat tai muut, mutta sänky tulee tuolta katosta alas, tähti taivas projektori ja tosiaan 549 000 €. On kyllä törkeä hieno. Oho. Tanja kuuntelee viestiä, mitä Sanni laittoi tuosta meille, mutta me ollaan kierretty tässä, mitä se kello 5 tuntia, reilu 5 tuntia kierretty täällä ja alkaa tulla kyllä ähky, pakko ottaa yhdet varstainahit.
Kyllä on hienoja autoja täällä, mutta me nyt jatketaan tässä juodaan. Noin, nyt olisi messuilta selvitty. Olisi pyöritty ihan tarpeeksi, tuli pyöritty. Palataan niihin vielä myöhemmin. Joo, tultiin syömään. Mikäs tämän paikassa? Nämä Panimo-ravintola. Golden Kessel tultiin syömään Panimo-ravintola. On kyllä jalat kipeänä ja hyvää ruokaa. Makkaraa. Ja pirun hyvää olutta. Näin se alkaisi olla meidänkin matkareissu tässä, viikonlopun messureissu takana. Istun tässä hotelliaulassa ja odottelen vielä, kun Tanja tulee tuolta huoneesta alas. Ja sitten pikkasen aikaa pyöritään tuossa kaupungilla ja sitten iltapäivällä lentokentälle ja sitten menoksi kohti Suomea. No kannattiko käydä messuilla? No kyllä ehdottomasti kannatti, että ei ehkä nyt joka vuosi, jos se on autoa vaihtamassa tai muuten vaan kiinnosta, mutta onhan nämä älyttömän paljon isommat. Tietenkin kun markkinat on isommat ja populaa on enemmän, niin kyllä autoja niin satoja autoja ja kaikki variaatiot, eri mallit, merkit, niin saa kyllä hyvän käsityksen niin mitä on markkinoilla tarjolla, jos on hakemassa autoa tai muuten vaan kiinnostaa. Ja tietenkin tarvikkeita, varusteita, kaikkea rakentamista, kaikkea on ihan älyttömät määrät. No yksi päivä, se tulee tämä messuväsymys. Eli kyllä ehkä kaksi päivää olisi sapiva, eikä niin pitkiä päiviä, niin sitten jaksaa mielenkiinnolla niihin kaikkiin tutustuu. Mutta kyllä se 1 päivässä saa hyvän käsityksen, mutta se alue on todella iso. Todella iso ja todella paljon nähtävää, että oli kyllä kiva kierrellä ja ihmetellä. Kyllä varmaan joku muu toinen kertakin tullaan käymään sitten. Näin, no ehkä tämän jälkeen jos menee sinne Lahden messuille, niin, tai meneekin, me ollaan jo paikka varattu sieltä, niin sitten on vähän kotosammat hommat, mitä täällä suuressa maailmassa. Näin pitää vielä kertoa tähänkin yksi hyvä juttu, kun mehän mentiin sitten tosiaan messujatkoille tonne vanhaan kaupunkiin messujen jälkeen ja ruoan jälkeen, niin se Karamaan Salo, siellä oli paljon tietenkin porukkaa kaupungilla, niin kuin täällä on kuulemma aina, kun siinä kyselin vähän, mitä täällä nyt aina oli joku foodismatsikin ja oli näitä messulaisiin ja sinne samaan ravintolaanhan sattui sitten Deadfleshin myyntiorganisaatiota ja mitä nyt siinä ihan niiden kanssa juttelin, niin taisi olla ihan pääkallopaikan poikia paikalla siinä sitten, tai siis miehiä. Ja meikäläinen sitten siinä muutaman kaljan jälkeen innostui sitten haukkumaan, arvostelemaan tätä uutta Deadfleshin MLT-4-vetokopioa heille, että ei ole niin hyvä kuin Mersu tai toi Haimeri. No siitä saatiin hyvät keskustelut. No toivon mukaan tuskin niitä nyt enää heihin törmääkään, mutta kehuima heidän muutamaakin mallia siinä sitten vastapainoksi, mutta näin, että onneksi tuskin tulevat tosiaan Lahden messuille, niin ei tarvitse siellä sitten naama punaisena kulkea, mutta tällaista se on välillä messuille ja törmäilee porukkaa. Joo, en tiedä, onko tällainen lauantai paras messupäivä sitten tällaiseen, kun kuvailee sitä porukkaa niin paljon, että siinä ei oikein rauhassa kuvailtu, että se on vähän sellaista
sovittelua ja änkeämistä, että jos haluaisi näitä videoita tehdä paremmin, niin ehkä parempi päivä olisi olla sitten arkena siellä, kun on hiljaisempaa. Mutta tulihan siinä nyt kuvailtua tällaista näin. Joo, kaiken kaikkiaan mitäs muuta tästä piti sanomani. Ei kai muuta sitten ihmeellistä kuin seuraavaa videoa ja en tiedä kuvaanko siellä Lahden messuilla mitään, mutta katsotaan nyt, nehän on parin viikon päästä. Joo, laittele kysymyksiä tuohon alle tai kommentoi, jos haluat jotain tietää. Joku kysyy kuitenkin, että mitä ne messuliput maksoi, niin ne oli 19 € lauantaille. Tai olihan ne muinakin päivinä se 19 €. Näin. Mutta ei kai muuta kuin seuraavaan videoon. Ja mä tässä nyt vieläkään Tanjaa ei näy, niin kiitoksia kun katselit tämän videon ja se on moro.